niin. Elikkä nyt teidän on tarkoituksena pitää sitten tangetta täältä päästä näin ja toinen mies pitää tällä tavalla, samalla tavalla. Ja teen jälleen kerään sähköenergiaa ja 2 sormea on tangon toisessa päässä alla. Teidän täytyy saada painettua tämä tanko tuohon jalan kärkeeni. Ja voitte aloittaa painamisen heti kun olette itse valmiina. Selvä. Aloitetaan painaa. Kuten näette, sähkömagneettinen voima jälleen kerran voittaa miehen voiman. Ei se mene alas. Ei se mene, koska täysin lyö. Vaikka painaa, niin ei vaan. Savu vaan nousi. Ei taida kyllä kuvassa näkyä. Se johtuu sähkömagnetismista. Niin. Huhu. Ei vittu.